No moikka moi, se on Gamer100. Ja olette tainneet huomata parissa videossa, että minulla on kaveri. Poppamies! Totta kai se on poppamies, joo. Olette ehkä huomanneet, että poppamies kusee kaiken. Ja niin kyllä minäkin, mutta en yhtä pahasti. Meillä tulee videoita esim. Pakkifet Heroesista, Happy Wheelsista, sitten Drakensang Onlinea ja Minecraftia heti kun minä saan sen. Sitten ehdottakaa meille hirveästi pelejä, koska me ei keksitä mitään, mitä pelattais. Niinpä. Koska me ei olla mitään pelilehtimiehiä. Jami on meillä nyt laneilla tai yökylässä tavallaan. Joten me teemme tässä ehkä 3 videoa. Ne uppaantuu huomiseksi. Ja sitten tehdään ehkä semmosia videoita, että me upataan ne sitten seuraavana päivänä. Niin, koska ei mun kone pyöritä niin nopeasti. Ehdottakaa meille hirveästi pelejä, laittakaa kommenttia, katsokaa Poppamiehen kanavaa, meillä ei oo kato samaa kanavaa. Ei niin. Koska, Meillähän on periaatteessa sama kanava, kun mä oon sun videossa mukana. niin, se on aika sellaista. No, me tullaan pelaamaan kaikkea sellaista. Ehdottakaa meille hirveästi pelejä, tykätkää, tilatkaa. Ja haasteitakin saattaa tulla, jos ehdotatte, mutta ei mitään kanelihaasteita, mihin me tukehdutaan. Ei ainakaan mitään sellaista Tappavaa haastetta. kondomaastetta. Tantantaa. Eikö sekä? Niin sitten, ei meillä ole muuta. Moi moi! Heippa!